Remo täällä ja tämä on Dallas Starsin kokoelman katsastus ja siihen kuuluvien 8 kultapaketin Amavis-video. Kokoelman lainaaja oli sama kuin edellisellä, eli Aaro 47. Mietitään, että Dallasin kokoelma on myöskin aika hintava ja äijä ei edes vaadi täyttä palkkiota. Joten kyllä äijä ansaitsee tästä kyllä kunnia maininnan aika lailla. Dallas Stars. 35 kortin kokoelma. Dallas on semmoinen mielenkiintoinen joukkue sinällänsä, että se ei niin kauheata menestystä ole niittänyt, vaikka sillä on silti kaksi ihan ehdottoman luokan tähtipelaajaa, Jamie Benn ja Tyler Seguin täällä näin. Jotenka tässä kokoelmassa on 5 pelaajaa, jotka maksaa reilusti yli pikamyyntihinnan. Tyler Seguin noin 200 tonnia. Spetsasin 12-14. Bennin viimeisin myynti näyttää 245. Sharpilla 20. Oho, toi kyllä laski huimasti. 27-28 olisi kyllä tällä hetkellä semmoinen normihinta. Ja sitten täällä perällä on vielä tämmöinen suomalainen kuin Kari Lehtonen. 8-9. Mietin tätä niemeä, niin vaan 1250. No, siinä on se yhden pykälän kokonaisero. Se sen tekee. Muuta semmosia ihan semi-ees pelattavia pelaajia, mitä täältä löytyy. Klingberg, Goligaski, Nichushkin. Semmosia esimerkkejä. Katsotaan tätä kokoelmaa ja mietitään tämän sisältöä. 35 korttia, 21 pelaajaa vaan. Ja joukkuetietoja peräti 14 kappaletta. Kuvastaa tietysti myös sitten tätä joukkueen historiaa myöskin aika lailla, että täältä näitä paitoja löytyy aika lailla, mutta silti kun miettii, että paitoja pitäisi ostaa, niin onhan tää kokoelman kasaajalle aikamoinen tehtävä sinällänsä. Mutta tästä kun katsotaan näitä kokoelman kaavoituksia, niin huomataan todellakin kokoelman yhteishinnaksi hiukka yli 0,5 miljoonaa tällä hetkellä, kun minkä mä tän tein, 4. lokakuuta siis. Ja sitten tuo hintalaatusuhde 63,6, se on aika semmoinen keskiverto näin ollen 8 pakettia. Kokoelman pelattavuusarvo on semmoinen ominainen tämmöiselle kalliille kokoelmalle, että se on itse asiassa aika hyvä, 85,3. Ja ihan jees, että tämmöinen kallis kokoelma tuli tähän heti alkuun, 6. kokoelmana järjestyksessään. Kiitoksia siis vielä Aaro 47. Tässä siis pähkinänkuoressa Dallas Starsin kokoelma NHL 16 huttiin tällä hetkellä päivitysten jälkeen näin ollen. Jotenka video jatkeena 8 kultapalkintopakettia. Mennään sinne siis. Tässä Dallasissa siis 8 pakettia täällä näin. Otetaan ensimmäinen niistä välittömästi nyt siis käsittelyyn. Ja lähdetään avaamaan. 1/8. Jason Garrison, Rare 84 Tampasta. Eipäs ollut kuitenkaan mitä täältä nyt oli hakemassa sittenkään. Otetaan tosta noin ja sitten otetaan tuo pois. Mennään heti seuraavaan pakettiin. Alkutahteja tässä mennään vielä. Vlasic, no se on toinen käyttökelpoinen pelaaja, mitä näistä paketeista nähtävästi ikinä tuleekaan, eli oma lähtee sitten vaihtoon. Ivanski lähtee pikamyyntiin. Ja muutenkin sitten, niin tämähän oli kiva, että saa sitä yhden ilmaispelaa. En tiedä kuinka kauan se Vlasic säilyy siellä, mutta ei kai sillä nyt niin... Oho, okei. Okay. Ei välitetä pikkujutuista, mennään eteenpäin. Joku suomalainen hullu äijä, Granlund, oho. Ei kyllä mua kyllä tommonen tyydytä. Islanders Arena viimeisen myynti 250, jahas. Brooklynin hallit ei ketään näköjään kiinnosta, vaikka ihan uunituore onkin. Periaatteessa seuraavan kerran kun painan X, niin ollaan virallisesti puolivälissä, joten ollaan puolivälissä. Puolivälin paketti. Tää on tämmönen 84 Rare-pelaajien putki nähtävästi. Joku Hertel täällä. Jahas. Oho, täältä tuli 3 äijä, jotka on jo täällä. Mutta kaiken kaikkiaan, niin nyt ollaan siis avattu puolet vasta näistä. Hirveellä määrä näitä 84. Paketti 5/8. Muistakaa, 86 on paras tällä hetkellä ja paketteja on avattu jo kymmeniä.
Ja nyt ollaan niinku sitäkin huonommalla tasolla. Mitchell siellä piilotteli. Joku kato Pötken piilotteli siellä takana. Sitten ei nähnyt ollenkaan mikä se oli. Ja sitä väriinkin mä mietin, että kuka se mahtaisi olla. Mutta se oli Pötkeri. Oho, no siitäkin sai korvaavan kappaleen, mutta sinällänsä taas maksaa kemiä, että näin ollen. Ja kuinka kauan se edes pysyy jengissä, en mä edes tiedä. Että siltä pohjalta. Mutta tästä se vähän niinku alkaa, että nämä mun syöpäläiset korvaantuu täältä näköjään hiljalleen. Eli käs huoli, kun hupi jatkuu vielä hetken aikaa. Tämä on kolmanneksi viimeinen. Pulio, ja taas 84 suomalainen Barkov sieltä, niin ja Verstig, jota kyllä aika paljon alennettiin kylläkin. Sitten tulisi joku HFC, se olisi niinku vieläkin huonompi kuin mitä se oikeastaan näyttää. Täältä yksi paita on jo kokoelmassa. Näitä 84 suomalaisia, joku Barkov tällä kertaa. Aikainen kärkivaraus Pulio siellä, josta tulikin tämmöinen keskinkertainen sniperi. Siitä voitais vetää pitkät historiat, mennään kuitenkin eteenpäin. Kaksi vielä. Tää nyt on taas vähän harmaalla alueella menty. Tämäkin kokoelma-episodi, jos nyt hei. Tatar on 87 oikeesti. Miettikää. Sitten joku Buros vielä siihen päälle. Siis tää Tatar on aika slaatu, mutta se on vähän hidahko ja paljon sen kuntoon, en mä muista. Vasen laita, oikean laita sijoittuminen menee varmaan suoraan Pötkerille saman tien. Tästä Fittleri pika myydään samalle. Pitää saada semmonen kunnon pitchi ja se pitäisi tulla luontaisesti, että sit saisi samankuuloisen. Mutta jäljittelyhän on turhaa, koska viimeinen paketti on edessä. 7 menty yksi jäljellä. Täältä ei niinku, täältä on tullut se 185 se Pötker. Okei. Tässä kyllä pitää pikkuhiljaa alkaa kritisoimaan näitä kokoelmapaketteja, kun ei täältä mitään tule. Siis tähän mennessä nämä on ollut paljon huonompia kuin viime vuonna. Siis tässä mennessä mulla oli jo silloin viime vuonna tullut jo vaikka mitä. No, ei mulla ole nyt mitään varsinaisia eksakteja muistitodisteita tässä, mutta kuitenkin. Okei, viimeinen. Taas leikuvan, mulla on se, Gormi on se, ai. Kamaluus. Ja Gormlikin treidattiin jo minne se meni Colorado, eiks niin? Alkaa tulla pikkuhiljaa Bastin makua tästäkin äijästä. Oli kyllä Basti tää pakettikin. Jahas. Mitäs tästä Dallasit? Ja tästä Dallasista pari Vlasic Pötker, mitä kuitenkin lentää joulukuun alussa varmaan jengistä pihalle, tai osasi olettaa näin, niin no joo. Näin siis. No, kokoelma-episodit jatkuvat sitten. Tässä tulee yksi video väliin ja sitten jatketaan. Tää oli Dallasi. Näkemiin täältä erää ja tää oli kuitenkin vasta 6. kokoelma, NHL-kokoelma. 24 on vielä jäljellä, eli kyllä ne parhaat on siellä edessä vielä, tai ainakin mä toivon näin. Ei nää voi ikuisuuksia olla tän taso siinä paketit. Joten se siitä. Loppas.